jätkät on. No nyt te rekäännökkä kulmeni. Joo, ihan umpidorkia. Näkisitkö, missä nuo torvet asuu? Mennäänkö hyppymään pois? Ei, kun mennään pelaa tönttistä! Joo! Selvä! Varokaa mennä, Ville tulee! Olet erilainen kuin muut. Olet uskomattoman nopea. Ja todella vahva. Meidän perheessämme kaikki ovat hieman erilaisia. Teki enkelin eteisen. Lumi teki enkelin eteisen. Niin kuin minä olen tämmönen masterkantti. Et voi koskaan näyttää tuon päivän valossa, Edward. Bella, en ole kuin te muut. Mitä tarkoitat? No, pakko kai se on sitten näyttää. Käsitätkö nyt, Bella? Minun ihoisa tulee auringon valoa. Minä käsitän tämän asian. Mä en pakko mennä. Aijaa. Tääkö tottuu? En katokka. Täällä Edward ei ole suojelemassa sinua! Täällä olet vapaata riistää! Edward suojelee minua! Ei suojele varmasti! Kuolen mieluummin, kun olen erossa sinusta, Edward! Entäs olenkin paha poika? Ei se mitään. Olet oikein namupala. Mitä sinä sanon? Pelaako minuun? Olet ehkä nopeampi kuin minä. Mutta vahvempi et ole. Olen tarpeeksi vahva voittaakseni sinut. En sano. Sano se. En. Sano se. Vampyyri. No ei ku. Mä pelaan vaan paljon vovia. Pelottaako? No ei, kun itekin pelaa. Let's get it on. Kyllä meni ne on yks. Sä oon kahdeksan levelillä ollut. Metsi on jo 67 levelillä. Hei, näytäks leuuttaa? Joo. Haluatko sillä, että mä oon ollut täällä? Onks tää pyy? Mä näytän. Mä näytän.
Spela lite Dota.